vaan jos huomaatte, että jollain on pieni kosketus tuohon, niin se sanoo jää. Olisiko nyt se tähti taivas, anna valo pimeään. Anna mulle aamurusko, anna usko elämään. Anna mulle rakkautta, etkä jaksa huomiseen. Anna ees vähän rakkautta tähän yksinäiseen sydämeen. Anna ees vähän rakkautta tähän yksinäiseen sydämeen. Hyvä. Pitäkää keho liikkeessä.